No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Tuosta löytyy noin Twitter-tagit, niin ei tarvitse kysellä sitten enää. Kustantajan näkökulmasta aion kertoa laajasta aihealueesta, mahdollisuuksista ja haasteista pelillistämisessä. No oikeastaan aion aina vähän keskustella pelillistämisestä, en esittele mitään demoa nyt erityisesti. Mun taustani 20 vuoden ajalta on digitaalisten oppimissisältöjen parissa yrittäjänä ja tuottajana ja asiakkaana vähän joka näkökulmasta toimineena tehnyt ja ollut sisältöjä tuottamassa ja hankkimassa. Kustantajapuolella on ollut tässä puolisen vuotta, eli en ihan kovin syvällisesti osaa tämän teollisuuden ongelmista ja haasteista puhua, mutta tunnen toki niitä jo aika hyvin, joten sivutaan niitäkin tässä esityksessä. Tuossa viikolla luin Akuankkaa. Kuka muu luki tällä viikolla Akuankkaa? Joku. Ja saa tämmöinen kuva silmään, joka aika hyvin kiteyttää tätä ajatusta, mitä pelillistämiseen liittyy. Työnteko sujuu sutjakkaammin, jos siitä tekee leikin. Kun kiilotamme kolikoita, rakennamme samalla pienoismallia Ankka-linnakkeesta. Tuli mieleen muun muassa muutaman vuoden takaa sellainen peli, missä kansallisarkiston skannattuja dokumentteja muistaakseni oikoluettiin pelin muodossa. Ja siinä samalla sitten kattui arkiston digitaalista tietoa. Ja tätä ajatusmallia oikeastaan olen yrittänyt aina viedä eteenpäin meidän asiakkaiden, jotka minun tapauksessani on enemmän ehkä olleet aikuisia ja yrityksiä kuin kouluja. Tämä koulusektori on mulla vähän uudempi kohderyhmä, mutta meille Editana toki suuri ja merkittävä kohderyhmä, koska olemme myös oppimateriaalituotteja. Mutta työ on ollut aina niin hirmuisen vakava asia, että sinne ei pelisana ja leikkisana oikein millään ole sopinut. Ja aikoinaan kun teimme esimerkiksi tietoturvakoulutuksen, niin siellä oli mukana peli. Ja sillä nimellä sitä ei saanut yrityksen infraan laittaa, koska siinä oli se vaara, että ihmiset olisivat pelanneet sitä tietoturvavisailua kaiket päivät ja oppineet hirveästi tietoturvasta, mutta eivät olisi tehneet töitä. Eli näin tämmöistä vaarallista sanaa ei saa nyt sinne ympäristöön lainkaan tuodakaan. Tässä mielessä ollaan kyllä kehitytty jonkun verran ja nykyään jopa yritysmaailmassa ja työpuolella saattaa pelillistäminen alkaa kiinnostaa. Tuossa oli mielenkiintoinen uutinen myöskin. Oli joku firma ottanut töihin nuoria ihmisiä, joku metallialan yritys, ja olivat sitten kovin tyytymättömiä siihen, että nämä hupparikarhat vaan näppäs puhelimia eikä tehneet töitä ja lähtivät kesken kaiken pois. Ja varustelleeka firma, joka sitten on hyvin ketterä näissä sosiaalisen median reaktioissa, niin oli siihen vastannut, että pitäisi katsoa työnantajakin peiliin, jos työ on niin tylsää, ettei siellä viihdy, niin se on sitten oma vika, eli työstä pitäisi tehdä niin hauskaa ja mielenkiintoista, että siellä viihtyy, koska ei enää ole pakko tehdä töitä elämiseen. Ja tämä haasteiden kenttä varmaan on sekä koulussa että töissä meillä vastassa, että onko nyt töitä pakko tehdä, miksi niitä tehtäisiin, mikä se motivaatiopohja siihen oikein on. Oli jopa vaikeaa kääntää tuota puhekuplaa tuossa äkkiseltään englanniksi, kun materiaalit toivottiin englanniksi, koska tämä work ja game ja play ja leikki ja pelisanat on niin toistensa kanssa ristiin meneviä, että koska nyt pelataan, koska leikitään ja mitä ne käytännössä tarkoittaa. Mä oon pelillistämisestä puhunut erilaisille yleisöille ja näyttänyt näitä pelillistämisen määritelmiä. Siinä yhteydessä Ylempi on tämmöinen amerikkalainen alan asiantuntija, jonka varmaan moni täällä tuntee ja tietää. Ja itse olen muotoillut sitten pelillistämisen tähän työelämän näkökulmasta tuollaiseen muotoon, kun pelillistäminen on innostavaa ja tiivistahtista vuorovaikutusta, joka ohjaa parempaan suoritukseen ja kannustaa yhteistyöhön. Ja näitä elementtejä toivoisin, että työelämä enenevässä määrin pitäisi sisällään ja ne välineet, joita me siellä käytetään. Ajattelin yhden case-esimerkin kertoa, tämä on jo hyvin vanha. Eli olin aikoinaan Valmetilla töissä. Siellä aloitin näiden digitaalisten materiaalien tekemisen. Oppimateriaalien oli tarkoitus kouluttaa asiakkaita käyttämään paperikonetta ennen kuin se otetaan käyttöön. Erittäin semmoinen rahakas keissi, mitä nopeammin käyttäjät oppii laitetta käyttämään, kun tällainen iso investointi laitetaan pyörimään, niin sitä nopeammin se maksaa itsensä takaisin. No me kehitettiin erilaisia menetelmiä siinä. Yksi oli sitten tämmöinen Quake-ammuntapeli. Moottorilla rakennettu paperikonehalli, jossa oli paperikone. Tämä ei ole nyt se ei näyttänyt noin hienolta. Mutta kuitenkin Quaken verkkopohjainen paperikonehalli, jossa operaattorit pääsivät liikkumaan ja siellä ympäri sitä konehallia ja sitä paperikonetta. Siellä oli muutamia semmoisia
nappeja, joita pääsi painamaan. Oli tarkoitus painaa niitä oikeassa järjestyksessä, että laite käynnistyy. Ja lisäksi sitä paperikonetta saattoi ampua, jotta näki, että minkä hintaisia sen osat ovat, jotta sai jonkinlaisen mielikuvan siitä, että minkälaisen laitteen kanssa ollaan tekemisissä. No, 17 vuotta sitten se oli aika vaikea saada käyttöön missään. Italialaisia paperikoneoperaattoreita silloin oli tarkoitus kouluttaa. Ja meillä muut insinöörit oli hieman palikkapäisempiä ja kun he menivät sitten siinä peliympäristössä sinne paperikoneen peräpäähän, mistä se tuote tulee ulos, eli paperirulla, niin valitettavasti siinä oli 16 kulmaa, koska tämä Quaken moottori ei osannut renderöidä sen hienompaa rullaa kuin 16-kulmaisen rullan. Se oli nyt sen verran järkyttävää, että se otti todella voimille sitten, kun ajateltiin, että tässä nyt simuloidaan oikeaa järjestelmää, niin siellä onkin tuommoinen koliseva paperirulla toisessa päässä ja se ei kelvannut ollenkaan. Ja valitettavasti mulla ei ole siitä nyt screenshotteja, mä en ole saanut sitä vielä pyörimään, tiedostot on löytynyt, mutta pitäisi Windows 95-kone vielä kellarista käynnistää sitä varten, että lupaan joskus sen vielä näyttää. Tänä päivänä se näyttäisi täältä. Ja nämä esimerkiksi Minecraftin tyyppiset ympäristöt on just niitä, joihin vastaavanlaisia sovelluksia voidaan rakentaa ja tehdä. Ja tämä nyt oli 17 vuotta sitten ja voisin sanoa, että työelämässä ei välttämättä olla kauheasti sen pidemmällä kuin silloin. Mutta just nyt alkaa olla semmoinen taitekohta, että myös siellä tämän tyyppiset sovellukset alkaa toimia ja kelata. Nythän sitten näitä löytyy, tuossa on Pilke tiedekeskuksesta Rovaniemeltä tuo motosimulaattori, sitä saa siellä heinäkuussa aina ihan rauhassa käyttää, kun ei ole ketään muita paikalla, niin meidänkin pojat on sillä harjoittaneet siellä. No kustantajan näkökulmasta, mitä meillä pelillistäminen voi tarkoittaa, on vaikka mitä alueita, joihin sitä voi soveltaa. Ensimmäisenä tietysti oppiminen ja kouluttaminen. Meillä ne oppimateriaalit ja koululaiset yhtenä isona osa-alueena, mutta kaikki työssä oppiminen ja normaali työnteko, johon näitä eri tehokkaita pelillistämisen menetelmiä voi hyödyntää. Tuossa on tuloksia, joita voi sitten syntyä, lisääntyvää vuorovaikutusta, palautetta, saadaan vaihtoehtoja esille, tehostetaan toimintaa, tulee läpinäkyvyyttä, aloitekyky lisääntyy, työtyytyväisyys nousee. Ylipäätään on mukavampaa olla töissä vähän niin kuin siellä metallifirmassa niillä hupparihöröillä. Siinä on meidän konsernin sisäinen perehdytyspeli, joka oli tuossa Berliinissä Digital Communications Awards-kilpailun finaalissa. Oltiin tuossa perjantaina, mutta ei siellä ihan voitettu, oli 4 aika isoa kilpailijaa siinä mukana, mutta olemme siis omiakin lääkkeitämme syöneet. Mun mielestä kuitenkin tärkein tässä pelillistämisen soveltamisessa, oppimisessa, työssä, koulussa ja muualla on se, että meillä on eri osa-alueita, joita tarvitaan. On ensinnäkin nämä pelillistämisen menetelmät ja teoria, joita tässä on sivuttu monessa esityksessä. Ja se framework alkaa olla silleen rakentunut ja teoretisoitu, että se on ihan opittavissa ja sovellettavissa. Sitten meillä on teknisiä sovelluksia, joista on hyviä demoja ja hienoja esimerkkejä tähän nähty. Itse kaipaisin vähän sellaisia geneerisempiä pelillistämistyökaluja, eli on hyviä keissejä ja toteutuksia, mutta myös sellaisia vähän niin kuin tyhjempiä työkaluja, vähän niin kuin oppimisen office, oppimisen yleistyökalu, pelillistämisen työkalu, jota voisi soveltaa vähän tapauksista riippumatta ja tehtävästä riippumatta, että ne ei olisi niin tiettyyn keissiin sidoksissa. Mutta kaikkein tärkeimpänä pitäisin pelillistäjää, gamifier, jonkunlaista henkilöä, joka tietää sen, mikä on mahdollista, tekniikan ja periaatteet, ja toisaalta ymmärtää sen problematiikan, mikä siinä pelillistettävässä kohteessa ja asiassa on. Vähän niin kuin tuossa talouspelissä on itsekin samantyyppisen jutun aikoinaan tehnyt, niin on hirveän vaikeaa ymmärtää niitä lainalaisuuksia, mitkä on sen tehtävän taustalla ja yksinkertaistaa niitä riittävästi, löytää sieltä ne reunaehdot ja raja-arvot, joiden puitteissa toimitaan, ja sitten kuitenkin pystyä rakentamaan siihen päälle se tarina ja jotkut henkilöhahmot ja koukku ja mielenkiinto, ja löytää se joku luuppi, jonka puitteissa sitä peliä sitten pyöritetään, jotta se opittava asia menee perille. Eli tällainen pelillistäjän rooli, sitä olen tässä hakemassa. Toivon, että sitä löytyy peliyrityksistä, ettei oltaisi vaan sen oman pelin ja idean pelkästään kanssa liikkeellä. Ja toivon, että sitä löytyy opettajista, toivon, että sitä löytyy yrityksistä, henkilöitä, jotka tunnistaa, tähän me voitaisiin käyttää jotain pelimäistä ratkaisua ja tietäisivät, mistä semmoinen ratkaisu myös löytyy ja pystyisivät sen toteuttamaan, jotta näitä hienoja etuja ja hyötyjä saataisiin käyttöön arjessa.
Siinä oli mun 10 minuuttia ja kysymyksiä, kiitos. Niin, kun sä nyt oot kehitysjohtajana kaupallisessa yrityksessä Edita Publishingilla, niin kenen kannattaa ottaa sinuun nyt yhteyttä, jonka kanssa voisi löytyä sitten ehkä bisnestä? No, kuvasin tuossa tätä pelilistäjää, eli ihmiset, jotka ovat valmiita avoimin mielin lähestymään uusilla teknisillä ratkaisuilla, löytämään niitä ideoita, joita toteutettaisiin koulu- ja yritysmaailmassa, niin tervetuloa. Täällä on jo hyviä ja mielenkiintoisia kontakteja luotu ja on myös vanhoja tuttuja, eli kyllä ala on liikkeessä. Tehän olette nyt, niin kuin nimi sanoo, publishing ja Edita on perinteisesti toiminnan kustannusalalla, julkaisee asioita. Mitkä osat ikään kuin arvoketjusta te haluatte nyt sitten rohmuta itsellenne sen varsinaisen ehkä niin kuin julkaisu- ja kustannustoiminnan lisäksi? Kehitättekö te myös in-house vai mitä sä rajaisit teidän roolissa? No, perinteisen oppimateriaalin pitää laittaa sinne pelien puolelle, niin kuin tässä on esimerkkejä nähty Sanomalta ja muualta. Ja sitten niin kuin sanoin, haluaisin, että ne kaikki toiminnot olisi osana ihan normaaleja työkaluja, käyttöliittymiä ja sisältöjä. Eli emme haluta välttämättä tuoda jotain yhtä tuotetta julki, vaan rakentaa sitä pelillisyyttä kaikkea, mitä tehdään digitaalisessa muodossa aina. Okei, selvä, ole hyvä. Kiitos. Kari Mattila on nimi ja kiitos Kalle hyvästä esityksestä. Mun mielestä tuosta sun haasteesta puuttuu yksi erittäin olennainen juttu, jonka opetushallituksen pääjohtaja sanoi toissapäivänä. No. Niin kauan kuin opettajat eivät ymmärrä eivätkä osaa käyttää pelillistämistä, niin kauan tämä homma tökkii pahasti. Koska teiltä tulee opettajille pelien ja pelillistämisen opettava ohjelma. Joo, ohjelmasta ei ole varmaan seminaari ja koulutusta kyllä tästäkin on suunnitteilla. Opettajan koulutusta muutenkin tehdään ja pitää lisätä pelillistämisen määrää siihen. Muuttuuko maailma niin nopeasti, ettei kaikkea sisältöjä ehditä pelillistämään, mutta toisaalta kun kaikkia on tuhat aihetta, joita opetetaan niin kuin ympäri maailmaa, esimerkiksi fysiikan tunnilla jotain sähkömagnetismia, niin siinä silleen niin tulee mieleen, että jos niin tavallaan kaikki voisi olla digitaalista interaktiivista, ja jos joku ajattelee, että se on liian työlästä, niin sitten voisi ajatella niin, että kun kuitenkin nämä samat aiheet toistuvat eri maissa. Vai mitä? Joo, materiaalia verkossa on tunnetusti pilvin pimeä ja kustantajan näkökulmasta se on toisaalta haaste ja sitten se on myös mahdollisuus. Eli toisaalta materiaalit on hirveän erilaisia kielen ja kulttuurin pohjalta, että kaikki ei käy kaikille suinkaan sen puolesta. Toisaalta myös sitä materiaalia on niin hirveästi, että jonkun täytyy myös jollain lailla kuratoida, eli valikoida ja toimittaa siitä materiaalista sopivat osuudet tarjolle. Että tässä se, että verkkoon tulee paljon materiaalia, niin varmasti muuttaa tätä toimintatapaa, että mitä tehdään itse ja milloin tarjotaan kokoelmia jostain sisällöistä ja silloin tulee eteen sitten tekijänoikeudellisia ja muita tämän tyyppisiä asioita. Ne on niitä kustantajan ongelmapuolen asioita, joita on tässä myöskin tutustunut viime aikoina enemmän ja se on tietysti se niin suurin haaste, mistä raha tulee, kenellä on oikeudet, mikä sopii kullekin ja näin edes. Paljastamatta nyt tietenkään yhtään mitään liikesalaisuuksia, niin mulla tuli itse asiassa tuossa jo sun esityksen aikana se kysymys mieleen, että miten kiinnostavana bisneksenä te sen näette? Mä tiedän, ja sun ei tarvitse vastata tähänkään tarkkaan välttämättä, mutta me tiedetään kaikki, että hyvin moni organisaatio menee nyt tähän digimaailmaan, koska nyt pitää ikään kuin mennä ja on enemmänkin pelko perseessä, että jos me ei mennä sinne, niin sitten me ollaan jotenkin jälkeen jääneet, että me menetetään jotain. Mutta miten sä luonnehtisit, mikä on teidän julkilausuma siitä, että miten kiinnostava ja lukratiivinen bisnes tämä on nyt 5 tai ehkä 10 vuoden tähtäimellä nimenomaan teille? No kyllä noista lähtökohdista, niin kuin sanoit, että kyllä sieltä varmasti digitalisaatio joka muodossaan tulee, niin täytyyhän se meillä mielenkiintoinen business olla, koska vaihtoehtona on, että ei ole bisnestä ollenkaan mielestäni. No toi oli nyt just tämmöinen fear-driven vähän vastaus, että jos me ei olla, niin sitten, mutta onko tämä niin teille semmoinen iso, että muutama vuoden kuluttua tämä on puolet bisneksestä ja se johdat sitä vähitellen sitten 10 vuoden kuluttua 75% bisneksestä, vai onko tämä niin marginaali-ilmiö nyt sitten kuitenkin? Marginaali-ilmiö se varmasti tänä päivänä taloudellisesti vielä on. Kuhinahan on nimenomaan ideoissa ja just tuossa mitä sanoin, että vielä ei oikein tiedetä mihin muotoon se digioppiminen, pelillistäminen tulee loppukädessä
suuntautumaan, että sitä tässä kehitetään. Itse näen sen hirveän mielenkiintoisena ja lupaavana asiana ja ehdottomasti sitä on todella kiva tehdä. Kaikki me ollaan siitä innoissaan, myös käyttäjät ovat siitä innoissaan ja kyllä me vaan siihen suuntaan mennään. Ei sille mitään voi, mutta ei sitä kannata ajatella negatiivisesti, vaan positiivisesti. Se on hieno juttu. Kuulostaa hyvältä lopetukselta. Lämmin kiitos Kalle Huttu.